Henkko, olen aivan hulluna tein. Olen, ihan totta. Mitä tämmönen iätön saunaminen, kultivoitukäytöksenne, älykkyydenne. Ja tietysti ne on aina vetänyt minua valtavasti puoleen. No jos suoraan sanotaan, niin kyllä se syvempikin yhdessäolo oli tosi läheistä. Hiukan syvennettä, että tämä suhteettamme sitä satunnaista pinta-tapaamisesta vielä intensää. Mitä se tapahtui? Semmoisen olla yhteydessä tosin päivittäin salaa. Mutta kuitenkin sulla ei ole. Niitä tuntuisi, että kumminkin pysähdyttäisiin tahollamme ajattelemaan, että mikäköhän toinen nyt mikähän hänen ajatuksensa on. Ja mikä hänen tulevaisuudensa on. No ei